Evankelistojen tie, osa 5. Suomi muuttui sisältä. Viime vuosisadan 60-luvulla 10-vuotiskauden aikana Suomi muuttui sisältäpäin, mutta pahempaan suuntaan. Eduskunta laati lakeja, joilla oli kauaskantoinen vaikutus pahaan suuntaan kansamme elämässä. Esimerkiksi sellainen kuin keskiolut laki, jolla tämä monialkoholiprosenttinen olut tuotiin ruokakauppoihin. Viinan saanti on tehty helpoksi, kun viinakauppoja on melkein joka pitäjässä. Nyt on nähtävissä, mitä se on saanut aikaan. Näiden kymmenien vuosien aikana kansa on oppinut juomaan ja humalassa olemaan. Tilastot kertovat, että väkeviä alkoholipitoisia juomia juodaan Suomessa yli 10 litraa henkilöä kohti vuodessa. Se on suuri määrä. Ihmisiä kuolee ja loukkaantuu maanteillä, kun autonkuljettaja on humalassa ja ajaa kolarin. Paljon ihmisiä tapetaan kodeissa ja huvitilaisuuksissa alkoholin vaikutuksen alaisena. Suuri on se joukko, joka on alkoholisoitunut, syrjääntynyt ja etääntynyt yhteiskunnasta, eikä pysty enää tekemään työtä ja elättämään itseänsä. Alkoholi on myrkkyä. Paljon käytettynä se tekee ihmisestä orjan. Siitä on vaikea vapautua. Se vie ennenaikaiseen hautaan. Vain Jumala voi vapauttaa, kun alkoholisti kääntyy hänen puoleensa ja huutaa Herran nimeä avuksi. Hurskaitten enentyessä kansa iloitsee, mutta jumalattoman hallitessa kansa huokaa. Sanalaskut 29 ja 2. Näin on käynyt. Jumala tietää ne surun kyyneleet, joita on viinan takia itketty. 60-luvun radikaalit rupesivat parantamaan yhteiskuntaa, mutta moraalisesti se on huonompaan asemaan tullut. Lehti-ilmoituksen mukaan tilastot kertovat, että joka vuosi Suomessa raiskataan 15 000 naista, mukaan luettuna yritykset raiskata, luku nousee 46 000. Ei milloinkaan Suomessa ole näin korkeisiin lukuihin päästy tämän synnin kohdalla. Kouluista poistettiin kansalaiskasvatuksen tunnit, joissa opetettiin hyvää käytöstä. Sitten poistettiin lapsen kasvatuksessa oleva kuritus vanhemmilta ja opettajilta. Ei milloinkaan Suomessa ole näin tapahtunut, vaikka kansa on täällä asunut jo yli 800 vuotta. Nyt on nähtävissä tämän kurittoman kasvatuksen tulokset, kun ei ole mitään lain kunnioitusta ja pelkoa, uskalletaan tehdä sellaista syntiä, mistä tulee maallisen lain mukaan rangaistus. Vanhurskaus kansan korottaa, mutta synti on kansakuntien häpeä. Sanalaskut 14 ja 34. Viime vuosisadan 6 ja 70-luvulla valloitti hienoteknillinen vehje nimeltä televisio Suomen kodit. Aluksi monen vanhemman polven uskovaiset suhtautuvat epäillen siihen vekottimeen. Monet sanoivat, että näköporttien eli silmien kautta kuva televisiosta menee paljon tehokkaammin ihmisen sisäiseen maailmaan kuin radiosta kuuntelemalla. Oli kysymyksessä sitten hyvä tai paheksuttava lähetys. Molemmat vaikuttavat ihmisen sisäiseen maailmaan tehokkaasti. Videoohjelmat valloittavat ja vangitsevat ihmisten vapaa-ajan. Ihmisistä tuli töllöttömien katsojia, joka silloin, kun televisio tuli koteihin, teki evankeliumin työtä, sen jälkeen huomasi, minkä vaikutuksen se kansassa teki. Sitä ennen kotien ovet olivat avoimia, jopa pyydettiin pitämään kokouksia ja ihmisiä kävi myös kokouksissa. Mutta sen jälkeen, kun televisiot olivat vallanneet kodit, alkoi evankeliumistyö hiljalleen hiipumaan. Kokouspaikkoja ei enää sillä lailla saanut, eikä ihmisiä enää tullut kokouksiin niin kuin ennen. Muistan erään tapauksen erässä pitäjässä. Kokous oli sovittu pidettäväksi eräänä iltana kymmeniä vuosia sitten. Samana iltana oli televisiossa elokuva 7 surman luotia. Kun menimme taloon, ovet olivat lukitut sisältäpäin. Kokous jäi pitämättä. Televisio otti ihmisten vapaa-ajan hallintaansa.
Tilastojen mukaisen katselu on vuosi vuodelta lisääntynyt. Nyt katsotaan keskimäärin 4 tuntia vuorokaudessa henkeä kohti. Se on pieni prosentti, mitä siellä näytetään hengellistä ohjelmaa koko kansan nähden. Televisiot ovat olleet Suomen kodeissa noin 30-40 vuotta. Sinä aikana on kasvanut uusi sukupolvi, joka on lapsesta saakka katsellut televisiota. He ovat vieraantuneet hengellisistä asioista. Heillä ei ole halua tulla hengellisiin tilaisuuksiin eikä ottaa niitä kotiinsa. Kun tilanne on tällainen, siitä kärsii evankeliumin työ. Seurakuntien jäsenmäärä ei kasva. Suurin osa kastettavista on uskovien kotien lapsia. Uskomaton maailma pysyy alallaan eikä heillä ole minkäänlaista yhteyttä vapaiden suuntien seurakuntien kanssa. Mutta Jeriko sulki porttinsa ja oli suljettuna israelilaisilta. Kukaan ei käynyt ulos eikä kukaan käynyt sisälle. Niin Herra sanoi Joosualle, katso, minä annan sinun käsisi Jerikon sekä sen kuninkaat ja sotaurhot. Joosua 6, 1 ja 2. Kun Jumala aikoinaan lupasi juutalaisille luvatun maan, eivät he ilman sotaa sitä saaneet. Kun kansa oli mennyt Jordanin ylitse luvattuun maahan, niin ensimmäisenä oli Jerikon valtaus. Kaupunki oli varustettu vahvalla muurilla, jonka keskellä oli vesikerros. Muurin murtaminen taisi olla israelilaisille ylivoimainen tehtävä, koska Jumala sen suoritti. Ensimmäinen operaatio oli kaupungin kiertäminen 7 päivän aikana ja 7. päivänä 7 kertaa, jolloin kaupungin vahvat muurit sortuivat ja israelilaiset valtasivat kaupungin. Onko tämän ajan seurakunnalla ja vanhan liiton Jerikon valtaajilla mitään yhteistä? Kyllä on. Ensinnäkin Jerikko kuvaa tämän ajan maailman ihmisiä, joita ei kiinnosta helluntailaisten ja muiden vapaiden suuntien rukouskohuoneet ja kokoukset. On vain harvoja paikkakuntia, joissa maailman ihmiset käyvät ja vieläpä jättäytyvät kokouksissa. Usko tulee siis kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Roomalaiskirjeen 10.17. Kun ei käydä kuulemassa, niin ei uskokaan synny. Ihmiset ovat pimentyneinä ymmärrykseltään ja vieraantuneina Jumalan elämästä heissä olevan tietämättömyyden tähden ja sydämensä paatumuksen tähden. Uskomattomien ihmisten sydämen tila on huono Raamatun sanan valossa Jumalan edessä. Jos korjausta ei tapahdu täällä ajassa, niin tulevaisuus on synkkä. Ja Filadelfian seurakunnan enkelille kirjoita, näin sanoo pyhä, totinen, jolla on Daavidin avain, hän joka avaa, eikä kukaan sulje, ja joka sulkee, eikä kukaan avaa. Minä tiedän sinun tekosi, katso minä olen avannut sinun eteesi oven, eikä kukaan voi sitä sulkea, sillä tosin on sinun voimasi vähäinen, mutta sinä olet ottanut vaarin minun sanastani, etkä ole minun nimeäni kieltänyt. Ilmestyskirjan 3:7. Jerikon kaupungin jättäminen valloittamatta olisi ollut ainakin uhka itsenäiselle Israelin valtiolle. Siksi se piti tuhota. Ensin saarettiin, jossa oli mukana aseväki, papisto ja koko kansa, ja Jumalan voimasta muurit sortuivat. Löytyykö Suomesta tänä aikana hengellisesti puhuen Jerikoa? Kyllä löytyy. Se on uskomattomat, uudesti syntymättömät ihmiset, nimikristittyineen. Näitä löytyy kotimaasta. Heitä pitäisi evankelioida. Se on koko uudesti syntyneen seurakunnan tehtävä rukoilla ihmisten puolesta, eli kiertää Jerikoa. Kyllä maassamme rukoillaan, varsinkin vapaiden suuntien seurakunnissa. Yleensä rukous on tällainen. Herra, anna tälle paikkakunnalle herätys ja lähetä uskomattomia ihmisiä kokouksiin tänne rukoushuoneelle.
Ehkä vuosia tai vuosikymmeniä on rukoiltu, eikä suurempia vastauksia ole tullut. Heidän pitäisi lisätä tähän herätysrukoukseen vielä ja lähetä seurakunnasta sellaisia uskovaisia ihmisiä, jotka ovat sopivia, Jumalalle antautuneita ja haluavat viipyä kääntymättömien ihmisten seurassa ja puhua heille Jeesuksesta, joka on uskon alkaja ja täydelliseksi tekijä. Tämä on evankeliointia, johon Raamattu meitä kehottaa. Kuka tekee aloitteen, jos kääntymättömät eivät käy uskovien tilaisuuksissa? Seurakunnan ja uskovien etuoikeus on lähestyä uskomattomia ihmisiä. Näin Raamattu opettaa. Ja hän sanoi heille, menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Ne, jotka näin olivat hajaantuneet, vaelsivat paikasta toiseen ja julistivat evankeliumin sanaa. Ja Filippus meni Samarian kaupunkiin ja saarnasi heille Kristusta. Jeesus käski mennä kääntymättömien ihmisten luo evankelioimaan. Opetuslapset tottelivat ja menivät. Kun aikanaan lähes 100 vuotta sitten helluntaiherätys tuli maahamme, sen evankelistat, naiset ja miehet menivät uskomattomien koteihin. He tekivät ruumiillista työtä ja näin hankkivat leipänsä ja pitivät hengellisiä kokouksia, eli evankelioivat. Nyt olisi vieläkin hyvä tilaisuus mennä Suomen kaupunkeihin ja maaseudulle hengellistä työtä tekemään, kun kodit ovat avoimia ja otetaan vastaan vieraita. Pelasta ne, joita kuolemaan viedään, pysäytä ne, jotka surmapaikalle hoippuvat. Sanalaskut 24.11. Ihmisiä heidän kodeissaan evankelioivan eli kotityöhön lähtevän pitää olla uudesti syntynyt uskova, pyhällä hengellä täyttynyt ja Raamattua hyvin tunteva, sielujen voittamishaluinen keskustelija. Hänen tulee olla hyvän käytöksen omaava, joka käyttäytyy asiallisesti. Tällaisia henkilöitä kannattaa suositella kotityöhön. Uskon, että tällaisia ihmisiä löytyy, jos tästä työmuodosta seurakunnassa puhutaan. Seurakunta on avainasemassa tässä työssä, jos se rukoilee koko sydämisesti kotityöntekijöitä, niin Jumala on voimallinen heitä antamaan. Jos seurakunnassa puhutaan tästä työstä, se tulee uskovien tietoisuuteen. Jos seurakunnan johto on myötämielinen ja haluaa tällaisen työmuodon seurakuntansa sekä näkee vaivaa tämän asian puolesta, niin kyllä se voi sen tehdä. Vanha sanonta sanoo, että vaivatonta viljaa ei ole. Tuskin ilman vaivaa sieluja pelastuu, mutta ole sinä raitis kaikessa, kärsi vaivaa ja tee evankelistan työ, toimita virkasi täydellisesti. 2 Timoteuskirjan 4:5.